korkea, korkea, lyhyt, lyhyt, suuri, suuri, leveä, leveä, pitkä, pitkä, pieni, pieni, paksu, paksu, ohut, ohut, uusi, uusi, vanha, vanha, halpa, halpa, kallis, kallis, nuori, nuori, iäkäs, iäkäs, väärä, väärä, oikea, oikea, hyvä, hyvä, huono, huono, vaikea, vaikea, helppo, helppo. Olenko oikeassa vai väärässä? Olenko oikeassa vai väärässä? Onko hän nuorempi vai vanhempi kuin sinä? Onko hän nuorempi vai vanhempi kuin sinä? Onko tämä koe helppo vai vaikea? Onko tämä koe helppo vai vaikea? Onko tämä uusi vai vanha kirja? Onko tämä uusi vai vanha kirja? Tämä on hyvin kallis. Tämä on hyvin kallis. Aamiainen, aamiainen, lounas, lounas, päivällinen, päivällinen, ateria, ateria, omenoita, omenoita, avokaadoja, avokaadoja, banaaneja, banaaneja, papuja, papuja, leipä, leipä, voi, voi, porkkanoita, porkkanoita, juusto, juusto, kana, kana, kahvi, kahvi, maissia, maissia, kurkkuja, kurkkuja, kananmunat, kananmunat, viikunoita, viikunoita, kala, kala, ruoka, ruoka, hedelmiä, hedelmiä, valkosipulia, valkosipulia, rypäleitä, rypäleitä, jäätelö, jäätelö, sitruunoita, sitruunoita, salaattia, salaattia, liha, liha, maito, maito, oliiveja, oliiveja, sipuleita, sipuleita, appelsiinimehu, appelsiinimehu, appelsiineja, appelsiineja, persikoita, persikoita, päärynöitä, päärynöitä, pippureita, pippureita, ananaksia, ananaksia, pizza, pizza, perunoita, perunoita, kurpitsoja, kurpitsoja, salaatti, salaatti, suola, suola, voileipä, voileipä, limppari, limppari, mansikoita, mansikoita, sokeri, sokeri, tee, tee, tomaatteja, tomaatteja, vihannekset, vihannekset, vesi, vesi, vesimeloneja, vesimeloneja. Oletko janoinen? Oletko janoinen? Minulla on nälkä. Minulla on nälkä.
Onko sinulla vesipulloa? Onko sinulla vesipulloa? Aamiainen on valmis. Aamiainen on valmis. Minkälaisesta ruuasta pidät? Minkälaisesta ruuasta pidät? Minä pidän juustosta. Minä pidän juustosta. Banaanit maistuvat makealle. Banaanit maistuvat makealle. En pidä kurkusta. En pidä kurkusta. Pidän banaaneista. Pidän banaaneista. Sitruunat maistuvat happamille. Sitruunat maistuvat happamille. Tämä hedelmä on herkullinen. Tämä hedelmä on herkullinen. Vihannekset ovat terveellisiä. Vihannekset ovat terveellisiä. Hei. Hei. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää iltapäivää. Hyvää iltapäivää. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Tervetuloa. Tervetuloa. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä sinulle kuuluu? Mitä sinulle kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Entä sinä? Entä sinä? Entä sinulle? Entä sinulle? Hyvä. Hyvä. Maa. Maa. Maat. Maat. Järvi. Järvi. Järvet. Järvet. Kieli. Kieli. Kielet. Kielet. Nainen. Nainen. Naiset. Naiset. Mies. Mies. Miehet. Miehet. Poika. Poika. Pojat. Pojat. Tyttö. Tyttö. Tytöt. Tytöt. Me puhumme kahta kieltä. Me puhumme kahta kieltä. He puhuvat 4 kieltä. He puhuvat 4 kieltä. Vierailin yhdessä maassa. Vierailin yhdessä maassa. Hän vieraili 3 maassa. Hän vieraili 3 maassa. Hänellä on 1 sisko. Hänellä on 1 sisko. Hänellä on 2 siskoa. Hänellä on 2 siskoa. Arabiaa. Arabiaa. Marokkolainen. Marokkolainen. Marokko. Marokko. Brasiliaa. Brasiliaa. Brasilialainen. Brasilialainen. Brasilia. Brasilia. Kiinaa. Kiinaa. Kiinalainen. Kiinalainen. Kiina. Kiina. Englantia. Englantia. Brittiläinen. Brittiläinen. Britannia. Britannia. Amerikkalainen. Amerikkalainen. Amerikka. Amerikka. Ranskaa. Ranskaa. Ranskalainen. Ranskalainen. Ranska. Ranska. Saksaa. Saksaa. Saksalainen. Saksalainen. Saksa. Saksa. Kreikkaa. Kreikkaa. Kreikkalainen. Kreikkalainen. Kreikka. Kreikka. Hindin kieli. Hindin kieli. Intialainen. Intialainen. Intia. Intia. Irlantia.
Irlantia, irlantilainen, irlantilainen, Irlanti, Irlanti, Italiaa, Italiaa, italialainen, italialainen, Italia, Italia, japanin kieli, japanin kieli, japanilainen, japanilainen, Japani, Japani, Korea, Korea, korealainen, korealainen, Korea, Korea, persian kieli, persian kieli, iranilainen, iranilainen, Iran, Iran, Portugalia, Portugalia, portugalilainen, portugalilainen, Portugali, Portugali, Venäjää, Venäjää, venäläinen, venäläinen, Venäjä, Venäjä, Espanjaa, Espanjaa, espanjalainen, espanjalainen, Espanja, Espanja. En osaa koreaa. En osaa koreaa. Rakastan japanin kieltä. Rakastan japanin kieltä. Puhun italiaa. Puhun italiaa. Haluan oppia espanjaa. Haluan oppia espanjaa. Äidinkieleni on saksa. Äidinkieleni on saksa. Espanja on helppo oppia. Espanja on helppo oppia. Hänellä on marokkolainen matto. Hänellä on marokkolainen matto. Minulla on amerikkalainen auto. Minulla on amerikkalainen auto. Rakastan ranskalaista juustoa. Rakastan ranskalaista juustoa. Olen italialainen. Olen italialainen. Isäni on kreikkalainen. Isäni on kreikkalainen. Vaimoni on korealainen. Vaimoni on korealainen. Oletko koskaan käynyt Intiassa? Oletko koskaan käynyt Intiassa? Tulin Espanjasta. Tulin Espanjasta. Asun Amerikassa. Asun Amerikassa. Haluan mennä Saksaan. Haluan mennä Saksaan. Synnyin Italiassa. Synnyin Italiassa. Japani on kaunis maa. Japani on kaunis maa. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Oli ikävä. Oli ikävä. Mitä uutta? Mitä uutta? Ei ihmeempää. Ei ihmeempää. Ole kuin kotonasi. Ole kuin kotonasi. Hyvää matkaa. Hyvää matkaa. Edessä. Edessä. Takana. Takana. Ennen. Ennen. Jälkeen. Jälkeen. Sisällä. Sisällä. Kanssa. Kanssa. Ilman. Ilman. Ulkona. Ulkona. Päällä. Päällä. Alla. Alla. Noin. Noin. Vastaan. Vastaan. Ja. Ja. Kuin. Kuin. Välissä. Välissä. Mutta. Mutta. Varten. Varten. Alkaen. Alkaen. Sä. Sä. Sijasta. Sijasta. Lähellä. Lähellä.
sta, stä, tai, jostakin lähtien, joten, aan, een, iin, oon, uun, yyn, ään, öön. Aan, een, iin, oon, uun, yyn, ään, öön. Asti. Voinko harjoitella italiaa kanssasi? Voinko harjoitella italiaa kanssasi? Puhun ranskaa, mutta korostaen. Puhun ranskaa, mutta korostaen. Synnyin Miamissa. Synnyin Miamissa. Olen Japanista. Olen Japanista. Kirje on kirjan sisällä. Kirje on kirjan sisällä. Kynä on työpöydän alla. Kynä on työpöydän alla. Voinko auttaa sinua? Voinko auttaa sinua? Voitko auttaa minua? Voitko auttaa minua? Voisitko näyttää minulle? Voisitko näyttää minulle? Tule mukaani. Tule mukaani. Keskusta. Keskusta. Anteeksi. Anteeksi. Mene suoraan. Mene suoraan. Miten pääsen museolle? Miten pääsen museolle? Kuinka kauan kestää päästä sinne? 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 En ole täältä. En ole täältä. Se on kaukana täältä. Se on kaukana täältä. Se on lähistöllä. Se on lähistöllä. Pieni hetki. Pieni hetki. Käänny vasempaan. Käänny vasempaan. Käänny oikealle. Käänny oikealle. Kaukana. Kaukana. Täällä. Täällä. Vasemmalla. Vasemmalla. Oikealla. Oikealla. Lähellä. Lähellä. Suoraan. Suoraan. Siellä. Siellä. Ajaa. Ajaa. Kääntyä. Kääntyä. Kävellä. Kävellä. Liikennevalot. Liikennevalot. Kuljetus. Kuljetus. Puhutko englantia? Puhutko englantia? Vain vähän. Vain vähän. What's your name? What's your name? Nimeni on Matti Meikäläinen. Nimeni on Matti Meikäläinen. Herra, rouva, neiti. Herra, rouva, neiti. Mukava tavata. Ilo tutustua. Mukava tavata. Ilo tutustua. Olettepa ystävällinen. Olettepa ystävällinen. Poika. Poika. Tyttö. Tyttö. Mies. Mies. Nainen. Nainen. Isä. Isä. Äiti. Äiti. Veli. Veli. Sisko. Sisko. Näyttelijä. Näyttelijä. Näyttelijätär. Näyttelijätär. Kolli. Kolli. Mirri. Mirri. Hän on pitkä. Hän on pitkä. Hän on pitkä. Hän on pitkä. Hän on lyhyt mies. Hän on lyhyt mies. Hän on lyhyt nainen.
Hän on lyhyt nainen. Hän on saksalainen. Hän on saksalainen. Hän on saksalainen. Hän on saksalainen. Japanilaiset miehet ovat ystävällisiä. Japanilaiset miehet ovat ystävällisiä. Japanilaiset naiset ovat ystävällisiä. Japanilaiset naiset ovat ystävällisiä. Vyö. Vyö. Vaatteet. Vaatteet. Takki. Takki. Mekko. Mekko. Silmälasit. Silmälasit. Hanskat. Hanskat. Hat. Hat. Jacket. Jacket. Housut. Housut. Sormus. Sormus. Paita. Paita. Kengät. Kengät. Sukat. Sukat. Puku. Puku. Villapusero. Villapusero. Solmio. Solmio. Sateenvarjo. Sateenvarjo. Alusvaatteet. Alusvaatteet. Lompakko. Lompakko. Kello. Kello. Pidätkö mekostani? Pidätkö mekostani? Hukkasin, kadotin sukkani. Hukkasin, kadotin sukkani. Se näyttää hyvältä päälläsi. Se näyttää hyvältä päälläsi. Hänellä on kaunis sormus. Hänellä on kaunis sormus. Nämä housut ovat pitkät. Nämä housut ovat pitkät. Nämä kengät ovat pienet. Nämä kengät ovat pienet. Mistä olet kotoisin? Mistä olet kotoisin? Olen Yhdysvalloista. Olen Yhdysvalloista. Olen amerikkalainen. Olen amerikkalainen. Missä asut? Missä asut? Asun Yhdysvalloissa. Asun Yhdysvalloissa. Tykkäätkö olla täällä? Nautitko olostasi täällä? Tykkäätkö olla täällä? Nautitko olostasi täällä? 1. 1. Ensimmäinen. Ensimmäinen. 2. 2. Toinen. Toinen. 3. 3. Kolmas. Kolmas. 4. 4. Neljäs. Neljäs. 5. 5. Viides. Viides. 6. 6. Kuudes. Kuudes. 7. 7. Seitsemäs. Seitsemäs. 8. 8. Kahdeksas. Kahdeksas. 9. 9. Yhdeksäs. Yhdeksäs. 10. 10. Kymmenes. Kymmenes. 11. 11. 11. 11. 12. 12. 12. 12. 13. 13. 13. 13. 14. 14. 14. 14. 15. 15. 15. 15. 16. 16.
16, 16, 17, 17, 17, 17, 18, 18, 18, 18, 19, 19, 19, 19, 20, 20, 20, 20, 33, 33, 100, 100, 360, 360, 1000, 1000, 2014, 2014, miljoona, miljoona, kerran, kerran, kahdesti, kahdesti. Olen 30 vuotta vanha. Olen 30 vuotta vanha. Minulla on 2 siskoa ja 1 veli. Minulla on 2 siskoa ja 1 veli. Englanti on ensimmäinen kieleni. Englanti on ensimmäinen kieleni. Hänen toinen kielensä on espanja. Hänen toinen kielensä on espanja. Vastaus. Vastaus. Kirja. Kirja. Kirjat. Kirjat. Tuoli. Tuoli. Kirjoituspöytä. Kirjoituspöytä. Sanakirja. Sanakirja. Kannettava tietokone. Kannettava tietokone. Library. Library. Muistivihko. Muistivihko. Sivu. Sivu. Paperi. Paperi. Kynä. Kynä. Lyijykynä. Lyijykynä. Kysymys. Kysymys. Koulu. Koulu. Opiskelija. Opiskelija. Opettaja. Opettaja. Yliopisto. Yliopisto. Minulla on kysymys. Minulla on kysymys. Kuunnella. Kuunnella. Lukea. Lukea. Puhua. Puhua. Ajatella, miettiä. Ajatella, miettiä. Ymmärtää. Ymmärtää. Kirjoittaa. Kirjoittaa. Mikä sen tuon kirjan nimi on? Mikä sen tuon kirjan nimi on? Mitä teet elääksesi? Mitä teet työksesi? Mitä teet elääksesi? Mitä teet työksesi? Olen opettaja, taiteilija, insinööri. Olen opettaja, taiteilija, insinööri. Ai, sepä hyvä. Ai, sepä hyvä. Voinko harjoitella kanssasi? Voinko harjoitella kanssasi? Ei. Ei. Ei mitään. Ei mitään. Ei vielä. Ei vielä. Ei kukaan. Ei kukaan. Ei enää. Ei enää. Ei koskaan. Ei koskaan. Ei voi. Ei voi. Ei pitäisi. Ei pitäisi. Älä huoli. Älä huoli. En muista sitä sanaa. En muista sitä sanaa.
En puhu japania. En puhu japania. En tiedä. En tiedä. En puhu italiaa vielä sujuvasti. En puhu italiaa vielä sujuvasti. Ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Kukaan täällä ei puhu kreikkaa. Kukaan täällä ei puhu kreikkaa. Ei kestä. Ei kestä. Tämä ei ole oikein. Tämä ei ole oikein. Tämä on väärin. Tämä on väärin. Emme ymmärrä. Emme ymmärrä. Sinun ei pitäisi unohtaa tätä sanaa. Sinun ei pitäisi unohtaa tätä sanaa. Käsi. Käsi. Selkä. Selkä. Rinta. Rinta. Korva. Korva. Silmä. Silmä. Kasvot. Kasvot. Jalat. Jalat. Sormet. Sormet. Tukka. Tukka. Käsi. Käsi. Pää. Pää. Sydän. Sydän. Jalka. Jalka. Suu. Suu. Kaula. Kaula. Nenä. Nenä. Olkapää. Olkapää. Vatsa. Vatsa. Hampaat. Hampaat. Kieli. Kieli. Hän tuntee käsiensä avulla. Hän tuntee käsillään. Hän tuntee käsiensä avulla. Hän tuntee käsillään. Haistan nenälläni. Haistan nenälläni. Hänellä on kauniit silmät. Hänellä on kauniit silmät. Hän maistaa kielellänsä. Hän maistaa kielellänsä. Näemme silmillämme. Näemme silmillämme. Kuulet korvillasi. Kuulet korvillasi. Minkä ikäinen olet? Minkä ikäinen olet? Olen 20-30-vuotias. Olen 20-30-vuotias. Oletko naimisissa? Oletko naimisissa? Onko sinulla lapsia? Onko sinulla lapsia? Minun pitää mennä. Minun pitää mennä. Tulen heti takaisin. Tulen heti takaisin. Minä. Minä. Sinä. Sinä. Hän. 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 Me. Me. Te. Te. He. He. Rakastan sinua. Rakastan sinua. Hän on kaunis. Hän on kaunis. He tanssivat. He tanssivat. Olemme onnellisia. Olemme onnellisia. Minut, minua, minulle. Minut, minua, minulle. Sinä. Sinä. Hänet, häntä, hänelle. Hänet, häntä, hänelle. Hänet, häntä, hänelle. Hänet, häntä, hänelle. Meidät, meitä, meille. Meidät, meitä, meille. Te. Te.
Heidät, heitä, heille. Heidät, heitä, heille. Voitko soittaa meille? Voitko soittaa meille? Anna minulle puhelinnumerosi. Anna minulle puhelinnumerosi. Voin antaa sinulle sähköpostiosoitteeni. Voin antaa sinulle sähköpostiosoitteeni. Käske häntä soittamaan minulle. Käske häntä soittamaan minulle. Minun. Minun. Sinun. Sinun. Hänen. Hänen. Hänet, häntä, hänelle. Hänet, häntä, hänelle. Meidän. Meidän. Plural. Plural. Heidän. Heidän. Hänen sähköpostiosoitteensa on. Hänen sähköpostiosoitteensa on. Minun puhelinnumeroni on. Minun puhelinnumeroni on. Meidän unelmamme on käydä Espanjassa. Meidän unelmamme on käydä Espanjassa. Heidän maansa on kaunis. Heidän maansa on kaunis. Minun. Minun. Sinun. Sinun. Hänen. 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 Meidän. Meidän. Teidän. Teidän. Heidän. Heidän. Onko tämä kynä sinun? Onko tämä kynä sinun? Kirja on minun. Kirja on minun. Kengät ovat hänen. Kengät ovat hänen. Voitto on meidän. Voitto on meidän. Lentokone. Lentokone. Lentokenttä. Lentokenttä. Bussi, linja-auto. Bussi, linja-auto. Bussiasema, linja-autoasema. Bussiasema, linja-autoasema. Auto. Auto. Lento. Lento. Asiointia varten. Asiointia varten. Nauttimista varten. Nauttimista varten. Neuvonta. Neuvonta. Hotelli. Hotelli. Matkatavarat. Matkatavarat. Pysäköinti. Pysäköinti. Passi. Passi. Varaus. Varaus. Taksi. Taksi. Lippu. Lippu. Matkustaa. Matkustaa. Turismi. Turismi. Juna. Juna. Juna-asema. Juna-asema. Junalla. Junalla. Autolla. Autolla. Bussilla, linja-autolla. Bussilla, linja-autolla. Taksilla. Taksilla. Lentokoneella. Lentokoneella. Hyväksyttekö luottokortit? Hyväksyttekö luottokortit? Kuinka paljon se maksaa? Kuinka paljon se maksaa? Minulla on varaus. Minulla on varaus. Haluaisin vuokrata auton. Haluaisin vuokrata auton. Olen matkalla, lomamatkalla. Olen
matkalla, lomamatkalla. Onko tämä paikka varattu? Onko tämä paikka varattu? Oli kiva tavata. Oli kiva tavata. Ota tämä. Ota tämä. Pidätkö siitä? Pidätkö siitä? Pidän siitä paljon. Pidän siitä paljon. Lasken vain leikkiä. Lasken vain leikkiä. Minulla on nälkä. Minulla on nälkä. Minulla on jano. Minulla on jano. Kuinka? Miten? Kuinka? Miten? Mitä? Mikä? Mitä? Mikä? Koska? Milloin? Koska? Milloin? Missä? Missä? Kuka? Ketkä? Kuka? Ketkä? Miksi? Miksi? Voinko? Saanko tulla? Voinko? Saanko tulla? Voinko auttaa sinua? Voinko auttaa sinua? Voitko auttaa minua? Voitko auttaa minua? Tunnetko hänet? Tunnetko hänet? Puhutko englantia? Puhutko englantia? Kuinka vaikea se on? Kuinka vaikea se on? Kuinka kaukana tämä on? Kuinka kaukana tämä on? Kuinka haluaisit maksaa? Kuinka haluaisit maksaa? Kuinka haluaisit maksaa? Kuinka haluaisit maksaa? Mikä tämä on nimeltään? Mikä tämä on nimeltään? Mikä on nimesi? Mikä on nimesi? Mitä kello on? Mitä kello on? Koska voimme tavata? Koska voimme tavata? Missä asut? Missä asut? Kuka koputtaa ovella? Kuka koputtaa ovella? Miksi se on kallis? Miksi se on kallis? Voisitko toistaa? Voisitko toistaa? Voisitko toistaa? Voisitko toistaa? Ymmärsitkö mitä sanoin? Ymmärsitkö mitä sanoin? Älä huoli. Älä huoli. Anteeksi. Anteeksi. Miten sanotaan OK ranskaksi? Miten sanotaan OK ranskaksi? En tiedä. En tiedä. En ymmärrä. En ymmärrä. Minun täytyy harjoitella ranskaani. Minun täytyy harjoitella ranskaani. Todellako? Onko se oikein? Todellako? Onko se oikein? Onko se väärin? Onko se väärin? Virhe. Virhe. Ranskani on huonoa. Ranskani on huonoa. Ei kestä. Ei kestä. Nopeasti. Nopeasti. Hitaasti. Hitaasti. Anteeksi. Anteeksi. Puhua. Puhua. Mitä tuo sana tarkoittaa englanniksi? Mitä tuo sana tarkoittaa englanniksi? Mitä tämä on? Mitä tämä on? Mitä minun tulisi sanoa? Mitä minun tulisi sanoa? Mitä? Mikä? Mitä? Mikä? Mitä se on ranskaksi? Mitä se on ranskaksi? Kirjoittaisitko sen paperille? Kirjoittaisitko sen paperille? Tämä. Tämä. Se tuo. Se tuo. Täällä.
täällä, siellä, siellä, aamulla, aamulla, illalla, illalla, yöllä, yöllä. Niin, niin. Katso, katso. Kiirehdi, pidä kiirettä. Kiirehdi, pidä kiirettä. Se keltainen kynä on helppo löytää. Se keltainen kynä on helppo löytää. Keltainen kynä on helppo löytää. Keltainen kynä on helppo löytää. Eräs ranskan kielen opettaja on täällä. Eräs ranskan kielen opettaja on täällä. Se ranskan kielen opettaja on täällä. Se ranskan kielen opettaja on täällä. Jotkin kielet ovat vaikeita. Jotkin kielet ovat vaikeita. Monet kielet ovat helppoja. Monet kielet ovat helppoja. Se oppilas puhuu koreaa. Se oppilas puhuu koreaa. Eräs oppilas puhuu koreaa. Eräs oppilas puhuu koreaa. Jotkin opiskelijat puhuvat koreaa. Jotkin opiskelijat puhuvat koreaa. Monet opiskelijat puhuvat koreaa. Monet opiskelijat puhuvat koreaa. Tämä opiskelija puhuu koreaa. Tämä opiskelija puhuu koreaa. Se opiskelija puhuu koreaa. Se opiskelija puhuu koreaa. Nämä opiskelijat puhuvat koreaa. Nämä opiskelijat puhuvat koreaa. Nuo opiskelijat puhuvat koreaa. Nuo opiskelijat puhuvat koreaa. Täti. Täti. Vauva. Vauva. Poika. Poika. Veli. Veli. Tyttölapsi. Tyttölapsi. Poikalapsi. Poikalapsi. Naispuolinen serkku. Naispuolinen serkku. Miespuolinen serkku. Miespuolinen serkku. Tytär. Tytär. Isä. Isä. Tyttö. Tyttö. Isoisä. Isoisä. Isoäiti. Isoäiti. Mies. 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 Äiti. Äiti. Veljenpoika, sisarenpoika. Veljenpoika, sisarenpoika. Veljentytär, sisarentytär. Veljentytär, sisarentytär. Ihmiset. Ihmiset. Sisko. Sisko. Poika. Poika. Setä eno. Setä eno. Vaimo. Vaimo. Nainen. Nainen. Minkä ikäinen siskosi, sisaresi on? Minkä ikäinen siskosi, sisaresi on? Rakastan miestäni, rakastan aviomiestäni, rakastan puolisoani. Rakastan miestäni, rakastan aviomiestäni, rakastan puolisoani. Tämä on vaimoni. Tämä on vaimoni. Minkä niminen veljesi on? Mikä veljesi nimi on? Minkä niminen veljesi on? Mikä veljesi nimi on? Missä isäsi on töissä? Missä isäsi on töissä? Tyttömme on todella tosi söpö.
Tyttömme on todella tosi söpö. Mitä kello on? Mitä kello on? Kello on 10. Kello on 10. Anna tämä minulle. Anna tämä minulle. Rakastan sinua. Rakastan sinua. Oletko vapaa huomisiltana? Oletko vapaa huomisiltana? Tahtoisin kutsua sinut illalliselle. Tahtoisin kutsua sinut illalliselle. Kissa. Kissa. Koira. Koira. Nainen. Nainen. Naiset. Naiset. Äiti. Äiti. Sisko. Sisko. Kengät. Kengät. Sukat. Sukat. Kirja. Kirja. Kirjat. Kirjat. Tähdet. Tähdet. Aurinko. Aurinko. Minulla on koira. Minulla on koira. Puhun italiaa. Puhun italiaa. Asun Amerikassa. Asun Amerikassa. Tämä on vaimoni. Tämä on vaimoni. Tämä on mieheni. Tämä on mieheni. Sulkisitko oven? Sulkisitko oven? Näyttelijä. Näyttelijä. Näyttelijätär. Näyttelijätär. Taiteilija. Taiteilija. Liikemies. Liikemies. Lääkäri. Lääkäri. Insinööri. Insinööri. Sairaanhoitaja. Sairaanhoitaja. Poliisi. Poliisi. Laulaja. Laulaja. Opiskelija. Opiskelija. Opettaja. Opettaja. Kääntäjä. Kääntäjä. Hän on poliisi. Hän on poliisi. Minulla on paljon kokemusta. Minulla on paljon kokemusta. Olen uusi työntekijä. Olen uusi työntekijä. Olen taiteilija. Olen taiteilija. Etsin töitä. Etsin töitä. Hän on laulaja. Hän on laulaja. Mitä se on ranskaksi? Mitä se on ranskaksi? Minulla on varaus. Minulla on varaus. Minun pitää mennä. Minun pitää mennä. Missä asut? Missä asut? Espanja on helppo oppia. Espanja on helppo oppia. Ajaa. Ajaa. Löytää. Löytää. Antaa. Antaa. Olla, omistaa. Olla, omistaa. Tietää. Tietää. Oppia. Oppia. Rakastaa. Rakastaa. Leikkiä, pelata. Leikkiä, pelata. Lukea. Lukea. Nähdä. Nähdä. Hymyillä. Hymyillä. Puhua. Puhua. Ajatella, miettiä. Ajatella, miettiä.
Ymmärtää. Ymmärtää. Työskennellä. Työskennellä. Kirjoittaa. Kirjoittaa. Hän ymmärtää minua. Hän ymmärtää minua. Hän ymmärsi minua. Hän ymmärsi minua. Hän tulee ymmärtämään minua. Hän tulee ymmärtämään minua. Päivät. Päivät. Maanantai. Maanantai. Tiistai. Tiistai. Keskiviikko. Keskiviikko. Torstai. Torstai. Perjantai. Perjantai. Lauantai. Lauantai. Sunnuntai. Sunnuntai. Tammikuu. Tammikuu. Helmikuu. Helmikuu. Maaliskuu. Maaliskuu. Huhtikuu. Huhtikuu. Toukokuu. Toukokuu. Kesäkuu. Kesäkuu. Heinäkuu. Heinäkuu. Elokuu. Elokuu. Syyskuu. Syyskuu. Lokakuu. Lokakuu. Marraskuu. Marraskuu. Joulukuu. Joulukuu. Syksy. Syksy. Talvi. Talvi. Kevät. Kevät. Kesä. Kesä. Vuodenajat. Vuodenajat. Kuukaudet. Kuukaudet. Aika. Aika. Tunti. Tunti. Minuutti. Minuutti. Toinen. Toinen. Synnyin heinäkuussa. Synnyin heinäkuussa. Tulen luoksesi elokuussa. Tulen luoksesi elokuussa. Nähdään huomenna. Huomiseen. Nähdään huomenna. Huomiseen. Tänään on maanantai. Tänään on maanantai. Täällä talvi on kylmä. Talvi on kylmä täällä. Täällä talvi on kylmä. Talvi on kylmä täällä. Eilen oli sunnuntai. Eilen oli sunnuntai. Oletko naimisissa? Oletko naimisissa? Olen sinkku. Olen sinkku. Tulisitko puolisokseni? Tulisitko puolisokseni? Saisinko puhelinnumerosi? Saisinko puhelinnumerosi? Saisinko sähköpostiosoitteesi? Saisinko sähköpostiosoitteesi? Näen sinut. Näen sinut. Kirjoitan kynällä. Kirjoitan kynällä. Sinä rakastat omenoita. Sinä rakastat omenoita. Sinä annat rahaa. Sinä annat rahaa. Sinä pelaat tennistä. Sinä pelaat tennistä. Hän lukee kirjaa. Hän lukee kirjaa. Hän ymmärtää minua. Hän ymmärtää minua. Hänellä on kissa. Hänellä on kissa. Hän tuntee ystäväni. Hän tuntee ystäväni. Me haluamme oppia. Me haluamme oppia. Luulemme, että Espanja on helppoa.
Luulemme, että Espanja on helppoa. Te työskentelette täällä. Te työskentelette täällä. Te puhutte ranskaa. Te puhutte ranskaa. He ajavat autoa. He ajavat autoa. He hymyilevät. He hymyilevät. Onnettomuus. Onnettomuus. Allergia. Allergia. Ambulanssi. Ambulanssi. Astma. Astma. Vaara. Vaara. Lääkäri. Lääkäri. Päänsärky. Päänsärky. Sydänkohtaus. Sydänkohtaus. Auta minua. Auta minua. Sairaala. Sairaala. Lääkkeet. Lääkkeet. Apteekki. Apteekki. Myrkky. Myrkky. Poliisi. Poliisi. Vatsakipu. Vatsakipu. Halvaus. Halvaus. Oletko kunnossa? Oletko kunnossa? Soittakaa lääkäri paikalle. Soittakaa lääkäri paikalle. Soittakaa ambulanssi. Soittakaa ambulanssi. Soita poliisille. Soita poliisille. Rauhoitu. Rauhoitu. Tulipalo. Tulipalo. Voin huonosti. Voin huonosti. Tänne, tähän sattuu. Tänne, tähän sattuu. Tämä on hätätapaus. Tämä on hätätapaus. Lopeta. Lopeta. Varas. Varas. Missä on lähin apteekki? Missä on lähin apteekki? Näytät kauniilta. Näytät kauniilta. Sinulla on kaunis nimi. Sinulla on kaunis nimi. Tämä on vaimoni. Tämä on vaimoni. Tämä on mieheni. Tämä on mieheni. Näin sinut. Näin sinut. Kirjoitin kynällä. Kirjoitin kynällä. Sinä rakastit omenoita. Sinä rakastit omenoita. Sinä annoit rahaa. Sinä annoit rahaa. Sinä pelasit tennistä. Sinä pelasit tennistä. Hän luki kirjaa. Hän luki kirjaa. Hän ymmärsi minua. Hän ymmärsi minua. Hänellä oli kissa. Hänellä oli kissa. Hän tunsi ystäväni. Hän tunsi ystäväni. Me halusimme oppia. Me halusimme oppia. Me luulimme, että Espanja on helppoa. Me luulimme, että Espanja on helppoa. Te työskentelitte täällä. Te työskentelitte täällä. Te puhuitte ranskaa. Te puhuitte ranskaa. He ajoivat autoa. He ajoivat autoa. He hymyilivät. He hymyilivät. Musta. Musta. Sininen. Sininen. Ruskea. Ruskea. Värit. Värit. Tumma väri. Tumma väri.
harmaa, harmaa, vihreä, vihreä, vaalea väri, vaalea väri, oranssi, oranssi, punainen, punainen, valkoinen, valkoinen, keltainen, keltainen. Musta on hänen lempivärinsä. Musta on hänen lempivärinsä. Hiukseni ovat mustat. Hiukseni ovat mustat. Punainen ei ole hänen lempivärinsä. Punainen ei ole hänen lempivärinsä. Hän ajaa keltaista autoa. Hän ajaa keltaista autoa. Taivas on sininen. Taivas on sininen. Kissasi on valkoinen. Kissasi on valkoinen. Minulla oli oikein mukavaa. Minulla oli oikein mukavaa. Olen samaa mieltä. Olen samaa mieltä. Oletko varma? Oletko varma? Ole varovainen. Ole varovainen. Kippis. Kippis. Haluaisitko lähteä kävelylle? Haluaisitko lähteä kävelylle? Tulen näkemään sinut. Tulen näkemään sinut. Tulen kirjoittamaan kynällä. Tulen kirjoittamaan kynällä. Tulet rakastamaan omenoita. Tulet rakastamaan omenoita. Tulet antamaan rahaa. Tulet antamaan rahaa. Tulet pelaamaan tennistä. Tulet pelaamaan tennistä. Hän tulee lukemaan kirjan. Hän tulee lukemaan kirjan. Hän tulee ymmärtämään minua. Hän tulee ymmärtämään minua. Hänellä tulee olemaan kissa. Hän tulee omistamaan kissan. Hänellä tulee olemaan kissa. Hän tulee omistamaan kissan. Hän tulee tuntemaan sinut. Hän tulee tuntemaan sinut. Me tahdomme nähdä sinut. Me tahdomme nähdä sinut. Me tulemme ajattelemaan sinua. Me tulemme ajattelemaan sinua. Te tulette työskentelemään täällä. Te tulette työskentelemään täällä. Te tulette puhumaan ranskaa. Te tulette puhumaan ranskaa. He tulevat ajamaan autoa. He tulevat ajamaan autoa. He tulevat hymyilemään. He tulevat hymyilemään. Syksy. Syksy. Pilvinen. Pilvinen. Kylmä. Kylmä. Sumuista, utuista. Sumuista, utuista. Kuuma. Kuuma. Kosteaa. Kosteaa. Sade. Sade. Sateinen. Sateinen. Lumi. Lumi. Sataa lunta. Sataa lunta. Kevät. Kevät. Myrsky. Myrsky. Kesä. Kesä. Aurinko. Aurinko. Aurinkoinen. Aurinkoinen. Sateenvarjo. Sateenvarjo. Lämmin. Lämmin. Tuuli. Tuuli. Tuulinen. Tuulinen. Talvi. Talvi.
Sataa. Sataa. On aurinkoista. On aurinkoista. On tuulista. On tuulista. Tänään on kaunis sää. Tänään on kaunis sää. Eilen oli huono sää. Eilen oli huono sää. On jääkylmä. On jääkylmä. On kylmä. On kylmä. On kuuma. On kuuma. Niin ja näin. Niin ja näin. Mene. Mene. Lopeta. Lopeta. Älä mene. Älä mene. Paikka. Paikka. Lähde. Lähde. Tule tänne. Tule tänne. Mene tuonne, sinne. Mene tuonne, sinne. Sisään. Sisään. Puhu. Puhu. Ole hiljaa. Ole hiljaa. Käänny oikealle. Käänny oikealle. Käänny vasempaan. Käänny vasempaan. Mene suoraan. Mene suoraan. Odota. Odota. Mennään. Mennään. Ole varovainen. Ole varovainen. Istu alas. Istu alas. Anna kun näytän. Anna kun näytän. Kuuntele. Kuuntele. Kirjoita muistiin. Kirjoita muistiin. Pankki. Pankki. Ranta. Ranta. Autiomaa. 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 Metsä. Metsä. Puutarha. Puutarha. Sairaala. Sairaala. Saari. Saari. Järvi. Järvi. Kuu. Kuu. Vuori. Vuori. Joki. Joki. Meri. Meri. Taivas. Taivas. Tähdet. Tähdet. Aurinko. Aurinko. Voin nähdä tähdet. Näen tähdet. Voin nähdä tähdet. Näen tähdet. Haluan mennä rannalle. Haluan mennä rannalle. Kuu on tänä iltana täysi. Kuu on tänä iltana täysi. Tämä on kaunis puutarha. Tämä on kaunis puutarha. Vuode, sänky. Vuode, sänky. Makuuhuone. Makuuhuone. Matto. Matto. Katto. Katto. Tuoli. Tuoli. Tietokone. Tietokone. Kirjoituspöytä. Kirjoituspöytä. Ovi. Ovi. Huonekalut. Huonekalut. Talo. Talo. Keittiö.
keittiö, jääkaappi, jääkaappi, katto, katto, huone, huone, hella, uuni, liesi, hella, uuni, liesi, pöytä, pöytä, televisio, televisio, vessa, vessa, seinä, seinä, ikkuna, ikkuna. Sulkisitko oven? Sulkisitko oven? Avaisitko ikkunan? Avaisitko ikkunan? Minun pitää päästä tietokoneelle. Minun pitää päästä tietokoneelle. Minun pitää käydä vessassa. Minun pitää käydä vessassa. Katson televisiota. Katson televisiota. Tämä huone on tosi iso. Tämä huone on tosi iso. Lomaterveiset. Lomaterveiset. Onnea matkaan, lykkyä tykö. Onnea matkaan, lykkyä tykö. Hyvää syntymäpäivää. Hyvää syntymäpäivää. Onnellista uutta vuotta. Onnellista uutta vuotta. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Onnittelut. Onneksi olkoon. Onnittelut. Onneksi olkoon. Hyvää ruokahalua. Hyvää ruokahalua. Terveydeksi. Terveydeksi. Kaikkea hyvää. Kaikkea hyvää. Yhtä kuin. Yhtä kuin. Pidempi. Pidempi. Lyhyempi. Lyhyempi. Nuorempi. Nuorempi. Vanhempi. Vanhempi. Yhtä pitkä kuin. Yhtä pitkä kuin. Pidempi kuin. Pidempi kuin. Lyhyempi kuin. Lyhyempi kuin. Kauniimpi. Kauniimpi. Vähemmän kaunis. Vähemmän kaunis. Kaunein. Kaunein. Iloinen. Iloinen. Iloisempi. Iloisempi. Iloisin. Iloisin. Olet iloinen. Olet iloinen. Olet yhtä iloinen kuin Maija. Olet yhtä iloinen kuin Maija. Olet iloisempi kuin Maija. Olet iloisempi kuin Maija. Olet onnellisin. Olet onnellisin. Hyvä. Hyvä. Parempi. Parempi. Paras. Paras. Huono. Huono. Huonompi. Huonompi. Huonoin. Huonoin. Saisinko alennusta? Saisinko alennusta? Hyväksyttekö luottokortit? Hyväksyttekö luottokortit? Kuinka haluaisit maksaa? Kuinka haluaisit maksaa? Minä vai katselen? Minä vai katselen? Vain käteistä kiitos. Vain käteistä kiitos. Tämä on liian kallis. Tämä on liian kallis.
kahvila, kahvila, käteinen, käteinen, halpa, halpa, shekki, shekki, elokuvateatteri, elokuvateatteri, luottokortti, luottokortti, kallis, kallis, bensa-asema, bensa-asema, museo, museo, pysäköinti, pysäköinti, apteekki, apteekki, supermarketti, supermarketti. Olen kasvissyöjä. Olen kasvissyöjä. Se on todella herkullista. Se on todella herkullista. Saisimmeko laskun? Saisimmeko laskun? Lasku kiitos. Lasku kiitos. Tarjoilija. Tarjoilija. Mitä suosittelet? Mitä suosittelet? Mikä on tämän ruokalajin nimi? Mikä on tämän ruokalajin nimi? Mistä löytäisin hyvän ravintolan? Mistä löytäisin hyvän ravintolan? Kuppi jotakin. Kuppi jotakin. Lasillinen, lasi jotakin. Lasillinen, lasi jotakin. Mustapippuri. Mustapippuri. Leipä. Leipä. Jälkiruoka. Jälkiruoka. Ruoka. Ruoka. Haarukka. Haarukka. Veitsi. Veitsi. Menu, ruokalista. Menu, ruokalista. Servetti, lautasliina. Servetti, lautasliina. Lautanen. Lautanen. Salaatti. Salaatti. Suola. Suola. Suolainen. Suolainen. Keitto. Keitto. Mausteinen. Mausteinen. Lusikka. Lusikka. Makea. Makea. Pöytä. Pöytä. Tippi, juomaraha. Tippi, juomaraha. Vesi. Vesi. Jo. Jo. Heti, välittömästi. Heti, välittömästi. Viime yönä. Viime yönä. Myöhemmin. Myöhemmin. Ensi viikolla. Ensi viikolla. Nyt. Nyt. Pian. Pian. Edelleen, yhä. Edelleen, yhä. Tänä aamuna. Tänä aamuna. Tänään. Tänään. Huomenna. Huomenna. Tänä iltana. Tänä iltana. Eilen. Eilen. Vielä. Vielä. Missä vain. Missä vain. Kaikkialla. Kaikkialla. Täällä. Täällä. Siellä.
Siellä. Melkein. Melkein. Yksin. Yksin. Huolellisesti. Huolellisesti. Nopeasti. Nopeasti. Niin. Niin. Hitaasti. Hitaasti. Yhdessä. Yhdessä. Hyvin. Hyvin. Aina. Aina. Ei koskaan. Ei koskaan. Harvoin. Harvoin. Joskus. Joskus. Tykkäätkö olla täällä? Nautitko olostasi täällä? Tykkäätkö olla täällä? Nautitko olostasi täällä? Nähdään myöhemmin. Nähdään myöhemmin. Kiitos oikein paljon. Kiitos kovasti. Kiitos oikein paljon. Kiitos kovasti. Pidän siitä paljon. Pidän siitä paljon. Eläin. Eläin. Karhu. Karhu. Lintu. Lintu. Perhonen. Perhonen. Kissa. Kissa. Lehmä. Lehmä. Koira. Koira. Aasi. Aasi. Kotka. Kotka. Norsu. Norsu. Maatila, farmi. Maatila, farmi. Metsä. Metsä. Vuohi. Vuohi. Hevonen. Hevonen. Hyönteinen. Hyönteinen. Leijona. Leijona. Apina. Apina. Sääski, itikka, hyttynen. Sääski, itikka, hyttynen. Hiiri. Hiiri. Kani. Kani. Lampaita. Lampaita. Käärme. Käärme. Hämähäkki. Hämähäkki. Tiikeri. Tiikeri. Onko sinulla eläimiä? Onko sinulla eläimiä? Myytkö koiran ruokaa? Myytkö koiran ruokaa? Minulla on koira. Minulla on koira. Apinat ovat hauskoja. Apinat ovat hauskoja. Hän pitää kissoista. Hän pitää kissoista. Tiikerit ovat nopeita. Tiikerit ovat nopeita. Huono. Huono. Iloinen. Iloinen. Surullinen. Surullinen. Kiitos. Kiitos. Ei kestä. Ei kestä. Hyvää päivän jatkoa. Hyvää päivän jatkoa. Hyvää yötä, öitä. Hyvää yötä, öitä. Hyvää matkaa. Hyvää matkaa. Oli kiva jutella kanssasi. Kanssasi oli kiva jutella. Oli kiva jutella kanssasi. Kanssasi oli kiva jutella.